Valkoiset perunat, olen toinen vietti kuoda kauda. Mä annan rakkauden. Mä en saattanut aikoina sillä jokaisen. Tuommoista laitan kaikki pois. Sillä ja vähän salattina. Vähän apuelämyksiä. Tuomi makkaran rakkauden. Love you, I love you, kiss for you. Rakkauden suokatuja. Tässä rakkauden kehittämässä. Parempia syntyvässä. Päästäis varmaan sullekin ystävää kaukana rakkauden ruokaa. Päästän hellyyn tuokin rakkauden perunat. Hienoa kieluva ystiikas kuukana. Rakkauden hellyyden laamin juhudella kisminen ailani rakkauden ruokaa. Tuo hellyyden johdia tilattu. Nelinen osa on rydypaikka. Kuvelemmeksi on hyvä tehdä joskus. I love you, Brando Lamia. Rakkautta hellyyttä.